Hyvä arvo. Tämä makeet on ihan lopussa. Tuntuu, että se niinku, nyt se niinku on lähes käsistä koko ajan. Näin on. Tämä on mun mielestä jäänyt. Joo. Ei tossa niinku... Tällä kun kuuntelin, että tämä ei tossa sinänsä mitään vikaa. Ei ollutkaan. Mulla oli joku harha. Olikohan se ilme tai joku, mitä mä olin tulkitsen. Mä olin sanoa se eka kertsiin menon. Mä olin sanoa henkilökohtaisia ongelmia sen tokan säkeen.